Klinsmann, Mateus, Klinsmann. Monson ja tulee kyllä niin reippaasti vastaan, että pois alta ja nyt punainen kortti ja ulos kentältä. Se oli lyhyt laulu tälle kaverille eli Pedro Monsonille, joka tuli vaihdosta sisään, mutta kyllä hän oli tarkoituksella otti kovaa koko ajan ja koska hän on huomattavasti hitaampi, näin kyllä hän menee jalkapohjat edellä Klinsmannia päin ja näin punainen kortti, se tietää, että Argentiina alkaa kuluttaa tämän jälkeen aikaa ja odottaa rankkarikilpailua, jos siihen pääsee. Ei yritystäkään palloa. Monson ei pystynyt tänä lyhyenä aikana niin täyttämään sitä paikkaa, minkä Rutte Reeve teki. Hänhän on tehnyt näissä kisoissa, hän on yksi kisojen tyylikkäämpiä vartioivia toppareita, mutta Monson oli koko ajan myöhässä näissä taklauksissa ja hän olisi ehkä ansainnut aikaisemmin jo keltaisen kortin tästä tilanteesta tai näistä taklauksista. En tiedä kenet Bilardo nyt laittaa, mutta kärjet on pidettävä kiinni ja sieltä tulee Klinsmannille kyllä vartija. Ja saattaa olla, että Basualdo tai Calderon siirtyvät alemmalle. Silloin kyllä, mä uskon, että Argentiina haluaa vielä pelata sieltä. Ehkä toinen näistä, Sensini Lorenzo joutuu ottamaan hänet. Koska Basualdon ja Calderonin uhraaminen se kyllä on ehkä oman pelin kannalta, koska voitettavahan tämä Matti heidänkin on. Jos he luottavat